Tropin kilpailijat kokoontuivat viimeiseen osakilpailuunsa tällä kaudella. Kaiken kaikkiaan yli 70 kilpailijaparia osallistui kamppailemaan Motul Historic Trophy pisteistä. Huhut kertovat, että ensi kaudella kilpailijoita on tulossa jo noin 100 kuntaa, joten hyvin onnistuneilta nämä säännökset tässä sarjassa tuntuvat olevan. Luokkajakohan uusiutuu ensi vuodelle hieman. Tämänkertainen kilpailu aloitettiin yleisön pikataipaleella, joka lähti aivan Suonenjoen keskustan välittömästä tuntumasta, ja siinä käytettiin hyväksi hetken aikaa hiljaiseloa viettänyttä rallycross-rataakin. Yleisöä tuo rata ei kuitenkaan vallan kauheasti kerännyt rinteellensä, vaan pääosa yleisöstä suuntasi kohti metsäpikataipaleita. Kilpailu aloitettiin Historic-luokan H1-luokan autoilla, ja siinä ensimmäisenä Fiat 850 kupeella menivät Kim ja Kai Forsman. Historic-sarjan luokkien suosion kasvaessa sieltä ponahtaa aina myöskin uusia kasvoja tänne nykyautojen puolelle. Tällä nauhaversiolla me siirrymme sitten muutaman Historic-luokan auton jälkeen suoraan Beinereihin ja seuraamme mukana olleiden noin 60 Beineri F-ryhmän autolla ajavan kilpailijan suorituksia. Ja ensimmäisenä tulevatkin sitten numerolla 138 Marko Häyrinen sekä Mika Hautala 2-tonnisella RS-luokassa 16. He ajavat ajaksi tälle ykköserikoiskokeelle 2.32 ja se on yleiskilpailun toiseksi nopein aika vain sekunnin päässä pohjista. Jouni Hjelman Juha Karjalaisen kanssa ajaa kilpailussa myöskin kovaa, mutta ykköserikoiskokeella jää 4 sekuntia edelliselle parille. Lauri Keränen Marko Luttisen kanssa tulee 1 sekunnin nopeammin tämän erikoiskokeen kuin Hjelman. Ja Keräsen ajasta vielä 1 sekunnin napsaa pois Tero Kulmalaakso yhdessä Osmo Huovisen kanssa. Beinereitten yleiskilpailun pohjat pistää pöytään tässä tuleva Jari Rossi Rauno Mähäsön kanssa 2-tonnisella RS:llä 2.31 on heidän aika. 2.37 aikaan kaasuttelee avauserikoiskokeen Tommi Huhtala Ari Kosken kanssa. Kaksi sekuntia heitä nopeammin tulevat Jari Saarinen sekä Eero Hintikka. Kovin suureksi nämä erot täällä ykköserikoiskokeella eivät toki tulleet, jos ei siellä radalla sitten hölmöillyt. Ja näinpä tässä tuleva Marko Väisänen Mika Korkalaisen kanssa Fiat 131 Racingillä ajaa 1 sekunnin verran hitaammin kuin äskeinen kilpailijapari. Ja tämän Fiatin kyydissä olevasta kamerasta saamme sitten in-car-kuvauksia käyttöömme tälle nauhalle. Matti Vihermä Reijo Partasen kanssa tulee tasa-aikaan Marko Väisäsen kanssa. 2.36 oli tuo aika. 2.42 kuluu aikaa sitten Aapo Toivosella sekä Esko Kivimäellä. Ja näin ovat vuorossa sitten VV Golfilla Jarkko Laine sekä Jukka Nygren ja heidän aika avauserikoiskokeelle on 2.50. Juha ja Tomi Häkkinen Opel Asconalla ovat vuorossa tässä ja heidän avausaikansa on 2.38. Ja 10 sekuntia hitaammin kiiruhtaa tämän erikoiskokeen Henri Silgren Juha Ravolaisen kanssa Volvo 242. Juha Mäkinen Timo Lämsän kanssa tulee aikaan 2.41. Jari Tiainen Jarmo Tiaisen kanssa joutuu kilpailussa keskeyttäneiden laulukuoroon hyvin varhaisessa vaiheessa ja heidän avausaikansa on 2.44. 2.36 aikaan ajavat tässä vanhakoppaisella RS:llä Pekka Kivelä ja Matti Kapanen. Henri Paasikallio Hannu Paerin kanssa tulee tässä seuraavaksi aikaan 2.35. Tässä auto tuntui toimivan, mutta kaikissa kuvauspaikoissa kone ei käynyt puhtaasti. Teppo Lainpelto Mia Puttosen kanssa D-mallin kadetilla tulee aikaan 2.41. Ja sitten on vuorossa Pasi Männistö Veli-Pekka Yläraution kanssa. Heidän aika 2.32 on yleiskilpailun toiseksi nopein sekunnin päässä pohjista. Ja näin sieltä sitten pääsee Markku Janhunen vilahtamaan ohitse, kun siinä korjataan yhtä autoa taas liikennekuntoon.
Ari Lähdesmäki Sami Niemelän kanssa ajaa ajan 2.41 ja perään tulevat Teemu Juntunen Hannu Siraisen kanssa. Tässä näin ajavat ajaksi 2.34 ja sillä sijoitutaan jo melkoisen korkealle tällä avauserikoiskokeella. Sakari Nieminen Veli-Matti Saarilaisen kanssa 2.41. Ja jälleen hyviä aikoja 2.34 tulee Juha Hölsömäki ja Ari Luoma. Ja yleiskilpailun pohjaajan pistää pöytään Tonni Kuustasella eskortilla ensimmäisenä startannut Jukka Ketomäki Kalle Keskisen kanssa kilpailunumerolla 168. Ja tämä pohja-aikaan oli tasattu Jari Rossin kanssa. Pekka Haapakoski Tommi Kämpin kanssa 2.41. Ja näin mennään siis luokkaa 15, eli alle 1600 kuutioisten F-ryhmäläisten luokkaa. Jari Partanen Timo Vartiaisen kanssa tulee tässä Corolla GT:llä F-ryhmän puolella. Ja heidän aikansa 2.44, mutta auto sinkoutuu pahaan kannokkoon sitten erikoiskokeella 3. Jarkko ja Jarno Salonen VV Golfilla ajavat 2.32 ajan ja tuohan on yleiskilpailun toiseksi nopein aika vain sekunnin päässä pohjista. Mika Heinonen Pasi Rutasen kanssa tulee Tonni Kuustasella eskortilla aikaan 2.42. Ja sitten Toyota Starretilla kiiruhtavat Jarkko Rantanen sekä Jouko Anttonen aikaan 2.45. Kaksi 3.8 ajan pistää pöytään Antti ja Jarmo Kärkkäinen. Aki Mansikamäki Tuija Stenmanin kanssa ei vielä ykköserikoiskokeilla päässyt täyteen vauhtiin, jää edellisestä parista sekunnin ajalla 2.39. Mutta vauhti paranee sitten loppua kohden. Janne Hakamäki Kristiina Heikkilän kanssa pistää ajaksi 2.45. Ja sitten ovat vuorossa Marko Kuoppala sekä Marko Korhonen Toyota Starretilla aika 2.36. Mika Marin sekä Juha Kauhanen pistävät ajan 3.05. Sitten tulevat Esa Kettula Arto Lemposen kanssa ja heidän aikaan 2.37. Jari Itälahti Petri Keräsen kanssa tulevat tässä Toyota Starretilla aikaan 2.48. Ja katoavia luonnonvaroja käyttää tässä Pauli Saranpää Asko Ojanperän kanssa. Alla on nimittäin Sunbeam Avenger 1600 GT ja sillä ajettiin ajaksi 2.46. Vähin ovat Avengerit jo käymässä tämän päivän kilpailuista. Miikko Kimari Toni McLeanin kanssa tulee Tonni Kuustasella eskortilla aikaan 2.39. Enemmänkin jokkiskokemusta omaava Eeva Voutilainen Jukka Portimojärven kanssa tulee tässä VV Golfilla, ottaa tuntumaa ralliautoilun hienoihin saloihin ja ajaa avauserikoiskokeen ajaksi 2.47. Arto Säisä Jani Laukkasen kanssa Tonni Kuustasella eskortilla tulee aikaan 2.38. 1 sekunnin kauemmin tällä erikoiskokeella viipyy Toni Lipponen yhdessä Markus Oksasen kanssa, mutta joutuu keskeyttämään jo ennen seuraavalle erikoiskokeelle. 2.37 ajan pistää pöytään Kusti Ylönen yhdessä Jouni Röntysen kanssa. Rami Simola Tapani Valon kanssa tulee tässä seuraavalla Escort Mexicolla aikaan 2.55. Viisi sekuntia nopeammin tulee myöskin Escort Mexicolla ajava Hilpo Rytkönen yhdessä Vesa Ulmasen kanssa. Ja sitten Toyota Starretilla Kari Laaksonen Marko Salosen kanssa ja heidän aikansa on 2.42.
Sitten tulevat Toni Ahola sekä Sami Mukkala Corolla GT:llä aikaan 2.34, melkoisen mukava aloitusaika, mutta auto selättyy sitten ruman näköisesti erikoiskokeella 3. 2.45 ajan ajaa Mikko Lauhasmaa ja Sami Kara Ford Escort Meksikolla. Lada 2107 tulee Janne Kautto Janne Vääräsen kanssa ja heidän avausaikansa 2.51 ei paljon lohduta, kun homma jää kesken jo seuraavalle erikoiskokeelle. Samanlaisella autolla vaikeuksien kanssa ajaa Janne ja Kari Karvinen aikaan 2.54. Auto pysähteleekin erikoiskokeella 3, mutta meno jatkuu. Sen sijaan meno katkeaa kuin kanalento ykköserikoiskokeelle Jukka Vappulalla ja Mika Vuorella, kun Ford Fiesta sammuu tänne pätkälle. Ja siinä samalla kun tuota pysähtynyt autoa ihmetellään, niin sieltä tulee jo numerolla 200 matkaa lähtenyt Teemu Kyyrä Raimo Pyykkisen kanssa Toni Kuustasella Eskortilla ajaen ajaksi 2.56. Ja sitten vuorossa on Heikki ja Matti Kyrönlahti Ford Escort Meksikolla ja he ajavat ajaksi 2.47. Viimeinen matkaan lähtenyt kilpailijapari Simo Andergaard Ali Koiviston kanssa ajaa ajaksi 2.40. Näin me siirrymme sitten reitille eteenpäin. Menemme kohti Mäkrän erikoiskoetta ja seuraamme Pyhimysvolvon perässä. Ja tämä Pyhimysvolvohan on ollut Historic Rallysta pitkään poissa, kun se kaatui todella ruman näköisesti Aapiskukkorallissa viime kesänä. Nyt puikoissa on Jari Salo ja vaimo istuu kyydissä. Jari Salo hyppää nyt sitten puikkoihin autoon, jota on säilytetty pitkään tallissa, ilmeisesti vähän rakennustyön alla. Onko ollut helppo projekti? No ei ole. Ensinnäkin vähän meni pitkäksi koneen saati ja korikin meni vähän pitemmäksi kuin oli tarkoitus. Ja sit pukkas SM-sarjan huollot päälle. Tämän kanssa on ollut vähän ongelma ja ei tuo kone ei ole pelannut yhtään. Nytkin ne 5000 kierrosta kiersi ja yhtään ei yli. Että meni niin kuin testiajeluksi? No kyllä se meni, että katsotaan nyt, että mä ajan tuo tauolle saakka ja jos Kike ajaa siitä eteenpäin sitten, että jos tää saadaan pelaamaan silleen, että pystyy ajaa. Koristelistat näyttää vielä puuttuvan, eikö ole löytynyt? Kyllä niitä ois, mutta ei raskin laittaa, kun ne maksaa melkein varaosa-auton hinnan. Ne on, mitähän ne on? 6 tonnin, 7 tonnin luokkaa, että ei niitä ihan viitti laittaa kiinni, että saa olla hyllys mieluummin. Jyväskylän Suurajoesta tuttu Mäkrän erikoiskoe ajettiin tällä kertaa 6,18 kilometrin mittaisena ja sponsorina oli Suonenjoen purkuosapalvelu. Täällä B-junioreissa nopeiten tämän erikoiskokeen suoritti Jouni Jelman Juha Karjalaisen kanssa kilpailunumerolla 139, joka sattuvasti menee juuri tässä. Heidän pohja-aika 4.22 oli tasa-aika muuten Juha Hölsömäen ja Ari Luoman 2-tonnisen RS:n kanssa. 4.23 aikaan kaasutteli Jarkko ja Jarno Salonen VV-golfilla. Marko Häyrynen ajoi tasa-ajan Jukka Ketomäen kanssa aika 4.25, eli 3 sekuntia kärjestä. Juha Pasanen, Vesa Kahelin sekä Aki Mansikkamäki tasasivat seuraavaksi nopeimman ajan 4.26. Tero Kulmalaakso ja Marko Väisänen tulivat tasa-aikaan sitten seuraavalla siellä ajalla 4.27. Sitten löytyi taas 4 kuljettajaa tasa-ajalla. Jarmo Vainio, Teemu Juntunen, Marko Kuoppala ja Simo Andergaard ajoivat ajaksi 4.29, joten kovin suureksi nuo erot eivät tällä erikoiskokeella kasvaneet. 4.30 aika oli A14-luokassa nopein aika ja tuon ajan ajoi Matti Kuikka, mutta tuolle luokallehan on tehty oma nauhaversio. Mainittakoon, että Tero Patovisti ajoi tasa-ajan Matti Kuikan kanssa, eli luokan 14 tasattu pohja-aika tälle kakkoserikoiskokeelle.
meiltä löytyy sitten tämän erikoiskokeen maalipäästä toinenkin kuvauspaikka, jonne pian matkaamme Fiat Mirafiorin kyydissä. Valitettavasti tuo Incar-kuva on kuitenkin sen verran huonolaatuista johtuen siitä, että kamera ei ole täysin vakaasti autossa kiinni ja tien pinta on tuolla erikoiskokeen loppupäässä mennyt sen verran huonoon kuntoon jo näillä numeroilla, että kamera tärisee melkoisen pahasti ja kuva on lisäksi alivalottunutta. Kerrottakoon tiedoksi, että GTVltä saa näitä Incar-kameroita sitten vuokrata oman auton käyttöön ja kuva on silloin kyllä ehkä hieman parempaa kuin tässä tapauksessa. Ja näin tullaan tiukkoihin S-mutkiin, jossa aluksi oli varsin paljonkin yleisöä odottamassa, että kilpailijat ajaisivat tuohon vastapattiin, vaan tälläpä kertaa kilpailijat ajoivatkin tietä myöten. On. Minä voin luovuttaa yhden. No ette kyllä ohi, mutta
Ja näin sieltä tuodaan sitten viimeisiä autoja tässä erikoiskokeen 2 toisessa kuvauspaikassamme. Ja me siirrymme kohti erittäin vaativaa 3. erikoiskoetta, joka oli perinteinen myhimpää hieman jatkettuna. Pituuttaan tuolla erikoiskokeelle tässä muodossa ajettuna tuli liki 28 kilometriä, mikä oli varsinkin historiikluokan autoille todella paljon. Ennen kuin menemme sinne, tavoitamme Pekka Vesasen luotuskorttinoineensa huollosta ja kyselemme, millä mielellä sitten tuolle erikoiskokeelle tullaan starttaamaan. Nyt on edessä sitten vaativampi myhimpää. Mitenkäs siihen suhtaudutaan? No, isoilla vaihteilla ja kovaa. Toivottavasti pysytään tiellä kuitenkin. Siellä on monta paikkaa merkitty, mutta monta jäänyt sitten varmaan vielä merkitsemättä. Reikiäkin löytyy, otetaanko siellä yhtään riskejä? Ei, maaliin pitää päästä. Se on kuitenkin aina se paikka, missä pytyt jaetaan, jos niille on asiaa. Niin varman päällä. Ja täällä 3. erikoiskokeella, jonka sponsorina oli Neste Rautalampi. Meillä oli 4 kuvauspistettä, joista 2 aluksi on täällä pienemmän tien kierto-osuudella ja sitten 2 kuvauspistettä siellä varsinaisella museotieosuudella. Jouni Jelman oli tälläkin erikoiskokeella jälleen nopein, mutta ero ei ollut kovin suuri ottaen huomioon erikoiskokeen pituuden. Hänen pohja-aikansa oli tasan 16 minuuttia, kun toisiksi nopein Jari Rossi ajoi ajaksi 16.04. Aki Mansikkamäki tuli 8 sekunnin päässä kärjestä ajalla 16.08 ja Juha Hölsömäki ajalla 16.15 oli 4. nopein. 5. nopein oli Tero Patovisti ja samalla hän oli luokan 14 nopein tällä erikoiskokeella ja tasa-aikaan hänen kanssansa ajoi Jukka Ketomäki luokan 15 autolla ja oli oman luokansa toisiksi nopein tällä erikoiskokeella jääden 25 sekuntia EK-pohjista. Jarkko Salonen jäi 2 sekuntia edellisestä kaksikosta ja 1 sekunnin pään Salosesta kaasutteli Juha Häkkinen. Lauri Keränen tuli 16.31 ajalla 9. ja 10 sakkiin mahtuivat vielä tasa-ajalla Tero Kulmalaakso sekä Marko Väisänen. He jäivät 32 sekuntia EK-pohjista. Ja tässä siis Väisäsen menoa Fiat 131 Racingillä.
Ja sitten mennäänkin seuraavaan kuvauspaikkaan täällä erikoiskokeella 3 ja pysytään edelleen pienemmän tien osuudella. Siellä on mukava kaksoispomppu, jota kaikki kilpailijat eivät edes nähneet, ja nolla-autokin näyttää jo hieman mallia, miten siitä lentää, mutta toki tuollaista N-ryhmän Subarussa alusta on kunnossa. Se, joka lennätti tuolle seuraavalle patille, oli monta kertaa jo sitten vaikeuksissa.
Ja sitten lähdetään hieman isomman tien osuudelle, eli mennään sinne Myhimpään kuuluisalle museotielle, jonnekka Väisänen vie meitä Fiatinsa kyydissä, ja nyt kuva on hieman vakaampaa, kun tienpintakin on kovempaa. Tässä ollaan juuri menty Myhimpään kylästä läpi ja tullaan sitten noin 1,5 kilometriä pitkään nousevaan oikeaan, joka on yleensä aina jonkin verran niin sanotusti pelannut ja niin myös tälläkin kertaa. Mitään dramatiikkaa paikassa ei nähty, ainoastaan yksi keskeyttänyt historic-luokan Volvo tuohon paikkaan jäi, mutta laveitakin esityksiä nähtiin. Ja vielä tästä Incar-kuvauksesta mainosmielessä kerrottakoon sen verran, että GTVn videokamerat, joita me vuokraamme, ovat tänä päivänä digitaalisia ja kuvanlaatu on huippulaatuista. Ja silläpä sitä vuokraakin siitä pitää sitten 800 markkaa per kilpailu saada, ja tuo hinta sisältää nauhan siirtämisen VHS-nauhalle. Ja näin vaatimattoman näköisenä alkaa tuo pitkä kiristyvä oikea ja sisämutkassa vielä hieman kevennystä, niin se tuottaa monelle kilpailijalle vaikeuksia. Mutta kyllä paikalla on yleisöäkin. Yleisö on lähestulkoon, jollen sanoisin, jopa hieman enemmänkin kuin suurrajoissa tätä paikkaa ajettaessa. Saimme tästä mukavan pitkän otoksen kilpailijoille nähtäväksi, ja siinä pääsee hieman sitten näkemään, kuka jarruttaa ja kuinkakin aikaisin minkäkinlaiseen mutkaan. Vaan nakki. Mutta ei pitää sopia se homma ja... Näiden 3 erikoiskokeen jälkeen kilpailijat siirtyivät sitten hyvin ansaitulle tauolle, ja kilpuritkin saivat hieman huohtaa kovan rupeaman jälkeen. Tämän erikoiskokeen jälkeinen tilanne Benreissä oli se, että Jouni Jelman oli yleiskilpailun kärjessä 11 sekunnin turvin. Jari Rossi tuli kakkosena saman luokan autolla ja Juha Hölsömäki niin ikään luokan 16 autolla vain 2 sekunnin päässä Rossista. Aki Mansikkamäki johti pienempää F-ryhmää yleiskilpailun 4. sijalla ja 5. yleiskilpailussa oli Jukka Ketomäki. 6. Jarkko Salonen myöskin pienemmän luokan autolla, eli luokkansa 3. ja hän oli perässä kärjestä 24 sekuntia. 7. yleiskilpailussa oli Marko Häyrynen, 8. Tero Kulmalaakso, 9. Marko Väisänen ja 10. oli Opel Asconalla Juha Häkkinen. Hän oli perässä kärjestä 40 sekuntia. Ja luokan 14 kärjessä kaasutteli Tero Patovisti Opel Mantalla yleiskilpailun 11. Ei taida olla myllypäätiätä varnottaa. Lämpikäs se on? Jumala. Mä uskon. Ei mitään hyvää ole, kiitoksia. Pannaan. Ei mä sit lähde. Sitä. Ei.
nyt lähdetään puuttumaan tuonne. Hei, minä soitan kohta. Hei.
Semmoisena ihan pitänyt, että Aika purku vielä. sitten on aika siirtyä viimeiseen eli 7. kuvauspisteeseen. Me pysyttelemme edelleenkin erikoiskokeilla 3 johtuen siitä, että väliin tulee tauko ja tauon jälkeen saattaa tulla pimeys sitten loppupään autoille ja näin keskitymme näihin taukoa edeltäviin erikoiskokeisiin. Ja tässä tultiin sitten tuohon viimeiseen kuvapaikkaan in-car-kamerakuvauksena, eli hakkuaukko takana saattoi erehdyttää muutamia kilpailijoita. Olemme tästä paikasta ottaneet mukaan vain tapahtumat, koska nauha-aika alkaa loppua hieman kesken, emmekä saisi kaikkia kilpailijoita tästä mahtumaan, mutta toisaalta paikassa ei ole paljon kuvattavaakaan muuta kuin nämä ulosajot. Vaikka reitille ei tällaisia monen auton ulosajopaikkoja montaa sattunut, karsiutuivat pioneeritkin peräti 42 autokuntaan sitten maaliin tultaessa. Ja lopullinen tilanne maaliin tultaessa oli se, että Jouni Hjelman johti kilpailua loppuun asti ja kasvatti eroa 16 sekuntiin. Jukka Ketomäki nousi sieltä sitten yllättäen yleiskilpailussa 2. ja voitti samalla luokan 15. Yleiskilpailun 3. ajoi Aki Mansikkamäki ja oli oman luokkansa 2, jääden vain 3 sekuntia tuosta Ketomäestä. Yleiskilpailun 4. oli Marko Häyrynen ja 5. oli Juha Häkkinen. Ja luokan 14 voittaja Pioneereissa oli Tero ja Marko Patovisti Opel Mantalla. 2. oli Matti Kuikka Jukka-Pekka Immosen kanssa ja 3. Kimmo Taivalantti sekä Pasi Valtonen. Luokan 15 lähtiöitä oli 33 autokuntaa, joista 13 uupui matkan varrelle. Voittajana oli Jukka Ketomäki Kalle Keskisen kanssa, 2. Aki Mansikkamäki Tuija Stenmanin kanssa, 3. oli Marko Kuoppala Marko Korhosen kanssa, 4. Pekka Haapakoski Tommi Kämppi ja 5. Arto Säisä Jani Laukkasen kanssa. Luokassa 16 lähtiöitä oli 29 autokuntaa, joista niin ikään 13 uupui matkan varrelle. Jouni Hjelman Juha Karjalaisen kanssa voitti luokan 52 sekunnilla. Ja 2. ajoi Marko Häyrynen Mika Hautalan kanssa. Juha Häkkinen Tommi Häkkinen pari ajoi 4 sekunnin pään 2. sijasta. 4. tässä luokassa oli Marko Väisänen Mika Korkalainen.
Fiat 131 Racingillä. 5. Jari Saarinen, Eero Hintikka, jääden 4 sekuntia edestä parista. Ja näin onkin käyty sitten nämä peinereiden 3 luokkaa luokkatuloksittain läpi, ja tämä kaatorumpakin päättyy sitten tähän ilmavaan kaatoon, kannokkoon ja kivikkoon. Ja niin kuin tuli sanottua, näitä ulosajo- ja tuhopaikkoja ei ollut tässä kilpailussa kovinkaan paljon. Ikäviä tietysti jokainen niistä kilpailijoiden kannalta, mutta aina näitä sitten joka kilpailun sattuu, vaikka kuinka paljon reittiä siimoitettaisiin. Yksi vain, mitä tässä aina sopii ihmetellä, on se, että kuinka rallikansa kerää itsellensä huonoa mainosta jättämällä kaikki roskat aina luontoon. Maanomistajat eivät varmasti tästä näystä tykkää. Ehkäpä salaisuus piilee siinä, että täydet pullot eivät paljon paina, mutta tyhjät pullot tässä kunnossa kylläkin. Ja tervetuloa seuraamaan Videosportin kuljettajakoostetta Suonenjoella ajetusta mansikkapaikkarallista. Kilpailuhan käytiin 24.10.98 ja kilpailu oli Motul Historic Rally Trophyn osakilpailu sekä kansallinen kilpailu A- ja B-junioreille. Menemme tässä erikoiskokeella 1 Marko Virkkusen eskortin kyydissä. Virkkunen ajoi tuolla kilpailu numerolla 94. Ja meiltä löytyy sitten yksi kamera täältä erikoiskoe 1 siis, ja se löytyy tuolta aivan loppupäästä. Ja näin Marko Virkkunen sai tuossa ensimmäisen pätkän ajettua ja siirrymmekin sitten itse kilpailuun ja historic-luokallahan täällä aloitettiin ja numerolla 2 Timo Rekiranta, Timo Kasurinen Tapiolan urheiluautoilijoista ja heillä ajokkinaan tonninen Ford Anglia. Numerolla 16
Ari Vuorinen, Janne Syysmäki Porvoon seudun urheiluautoilijoista ja heillä ajokkinaan 8,5 Fiat. Numero 22 Petteri Sappinen, Henkka Tulander Rally Drivers tiimistä ja heidän ajokkinaan Hilman Impi. Ja numero 28 Taisto Vuorinen Mäntsälän moottorikerrosta ja kartturinaan Pertti Huorala Toni 200 Ford Anglia. Numero 31 Hannu ja J.P. Laakso Heinolan urheiluautoilijoista Austin Cooper SL. Numero 32 Vesa, Matti ja Harri Virtanen Haminan urheiluautoilijoista ja heidän näykkinään Toni 200 Ford Anglia. Ja numero 44 Teuvo Hämäläinen Kotkan urheiluautoilijoista ja hänen kartturinaan Sampo Tairamo ja heidän näykkinään GT-kortti. Numero 46 Aimo Heinämäki Hämeenlinnan autourheilukerhosta ja kartturinaan Jyrki Hinkkuri ja heillä ajokkinaan Ford Cortina Lohja. Ja lootuksella ovat lähteneet matkaan myös numerolla 47 Pekka Vesanen, Rolf Hetman ja heidät on mukaan ilmoittanut HS Rally Sport. Numero 50 Ari Suominen, Jouni Iltanen Euron urheiluautoilijoista ja heidän näykkinään GT-kortti. Ja numero 51 Åke ja Kaarina Andersson ja heidän ajakkinaan Porsche 911. Numero 54 Markku Saarinen Hankasalmen urheiluautoilijoista ja kartturinaan Juha Keisala ja heillä ajokkinaan Volvo 122. Numero 56 Timo Pulkkinen Jyväskylän urheiluautoilijoista kartturinaan Marko Oksanen ja heidän näykkinään myös Volvo 122. Numero 57 Mika Leinonen Tapiolan urheiluautoilijoista kartturinaan Raimo Murtoniemi ja heillä ajokkinaan Volvo 544 Sport. Numero 63 Jarmo Mustonen Marja-Leena Levinen Tapiolan urheiluautoilijoista ja heillä ajokkinaan Volvo 122. Ja numero 64 Markku Lavikainen Tapiolan urheiluautoilijoista kartturinaan Harri Litmanen ja heidän näykkinään Volvo 122. Ja Volvoissa pysytään numerolla 66 Jarkko ja Raimo Mustonen Tapiolan urheiluautoilijoista. Numero 67 Asko Eronen, Päivi Tanskanen Lieksan urheiluautoilijoista ja heidän ajokkinaan Ford Escort GT. Ja numerolla 72 Kimmo ja Jorma Hirvonen ja heillä ajokkinaan on Volvo 142S. Ja hehän olivatkin sitten viimeinen pari tuossa historic-luokassa tällä kasetilla. Sitten siirrymmekin tuonne erikoiskokeille 3 legendaariselle Myhimpään pätkälle, josta meillä löytyykin sitten seuraavat 3 kamerapaikkaa. Ja ensimmäinen tulee tässä. Ja seuraava kamerapaikka löytyy tästä noin 4 kilometriä eteenpäin.
Ja tällä kolmosellahan meillä oli siis 3 kameraa ja viimeinen kuvauspaikkamme löytyy sitten tuosta noin 3 kilometriä tästä edellisestä paikasta eteenpäin.